Niin, minä kolaria ajoin tuossa eilen, niin että auto meni aivan rusinaksi, että mitäpä sille voisi tehdä. Katsotaan vasta. Eiköhän tästä vielä kaluu saa. Tuu huomenna kattele. Minä tuun huomenna kattelemaan. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Jaha. Ja mitä onko mä oon sitten velkaa? En minä tätä rahasta tee. No niin, selvä. Päivä ajaa auton paskaksi, että vois laittaa kuntoon. En minä niihin paskaleikkeihin lähde. Niinhän se vähän on, ei tuo nykyhallitus, niin ei se mun mielestä toiminut oikein hyvin, että veroja vaan nostetaan ja ei noita palvelut, niin ei ne nyt. Minä on kyllä ihan samaa mieltä. Kyllä vähempi osaiselle pitäisi antaa. Kyllä on aivan. Ajattelepa näitä kehitysvammaisten palveluita. No niin, mä oon just nyt tullut tänne. Joo. No en mä nyt edes tarkkaan tiedä missä, tää on joku hirveä lääväys. Joo. No mä menen tekemään nyt se juttu niistä Grönqvistin veljeksistä. No niin. Okei. Ees, moro. Grönqvistin veljekset. Surullinen tarina täältä tehtaiden varjosta. 2 elämän murjoomaa miestä. Grönqvistin Reijo ja Pekka. Reijo, kuinka kylmissäsi olet tällä hetkellä? Ei täällä nyt niin kylmä oo. Ei ole kylmä Reijolla. Ei. Aurinko tässä on otellut. Entä missä on toinen Grönqvistin veljeksistä, Pekka? Pekka! Se haastattelija! Minä sanoin noitten mie tulet siihen. No tuu nyt! En mie. Voit se nyt tulla? Perkele. Reijo. Miten on? Palaako? Reijo. Palaako? No, kyllä se vielä maistuu. Grönqvistin veljesten tyypillinen päivä. Minkälainen on? No siinä aamusella herräillään ja Pekka se siitä sitten lähtee kauppaan yleensä. Jaa, kauppaa. Elää nyt mee! Pekka! Pekka ei nyt! Meillä on tää haastattelu. Mikä perkelee haastattelu? No tämä haastattelijahan tossa vieressä on. Tämä. Reijo, mitä tulevaisuus tuo tullessaan? No siinä aamusella se Pekka lähtee kauppaan kipittää yleensä ja minä se ehkä unia vielä jatkelen vähän matkaan. Sitten kun se illan suussa pallaa siltä reissulta saa, niin saatetaan pikku painit ottaa. Reijo. Onko elämä kohdellut teitä kaltoin? Elämä on ihanaa. Parasta huumetta. Jake, lähdetään vittuun täältä. Näillä menee paremmin kuin meillä. Pekka! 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 Ei auta se. Tänne tuli 5. Kiitos. Justko ne lähetti? Kai se passaa. No eikä tässä. Voitais oikeastaan lähteä ryyppäämään tänne.
No totta kai mä tarjoan. Kuule Teukka, ois niin kiva, jos sinäkin välillä osallistuisit näihin laskuihin, kun mulla on tuo rahatilanne niin perkeleen tiukalla. Niinpä, ei oo helppoa opiskelijalla. Palveluita. Niin, miten ootko vittua saanut pitkään?